Esitellään vielä teille tää sisusta ja vähän, että miten se on toteutettu. Aloitetaan vaikka noista pinnoista ja lähdetään katosta alaspäin. Elikkä kattona meillä on ihan vaneri, jossa on visakoivu viilu päällimmäisenä viiluna. Ja se me ollaan käsitelty homeenestoaineella ja sitten vahalla, joka antaa siihen aika hienon tommosen syvyyden tähän syyhyn. Jouduttiin laittaa nämä pieninä palasina tänne kattoon, koska ei saanut semmoista vaneria, missä tää syy olisi ollut niin kuin pitkittäin. Se oli vanerissa poikittain, joten kun me haluttiin tää syy tänne tällä ei pitkittäin, niin me jouduttiin se katkaisee se vaneri, mutta se on ollut ihan toimiva systeemi. Vanerit on kiinnitetty vaan tämmöisellä prikalla ja ruuvilla ja millään muulla ne ei ole kiinko näistä saumoista. Ja hyvin on pysynyt, ei ole minkäännäköistä ongelmaa ollut sen kanssa. Ja miksi me haluttiin toi syy tollain pitkittäin, niin on sen takia, että se vähän luultavasti luo tilan tuntua tähän, koska se on niinku tässä autossa pitkittäin toi syy. Sitten nämä seinät, ne on ihan mäntypaneelia. Meidän piti eka ostaa hienoa jotain haapaa lämpökäsiteltyä, mutta se oli ihan jumalattoman kallista. Niin me sitten ostettiin hiukan halvempaa paneelia kuin se haapa, mutta tääkin on tosi hyvän näköinen. Ja tää on käsitelty ihan värittömällä saunasatulla, joka on toiminut ihan hyvin. Ei ole mennyt miksikään pinnat. Ja tää nyt on ollut käytössä tää auto yli 2 vuotta, että oli hyvä ratkaisu. Paneeli on kiinnitetty tähän sillai, että eka tonne pohjalle lyötiin semmoset vanerit pystyyn, jotka liimattiin ja ruuvattiin tähän auton runkoon. Ne liimattiin sillä, että piisaa, että ei nitise eikä natise. Ja sitten kun ne oli täällä pystyssä ne vanerin kappaleet, vanerit sen takia, että se taipui ton auton muotoon. Sitten kun ne oltiin saatu sinne liimattua ja ruuvattua, niin kiinnitettiin nämä ihan normaalisti niin kuin paneeli kiinnitetään. Eli ammuttiin tuolta pontistaan kiinni ne siihen vaneriin. Mutta mä laitoin vielä sinne vaneri ja tämän paneelinkin väliin liima, koska mä halusin varmistua siitä, että se ei ikänään lähde natisee eikä nitisee. Ja nyt kun tällä ajaa millaista tietä vaan, niin täältä ei kyllä natinoita eikä nitinöitä kuulu. Ikkuna, kehykset tehtiin ihan vanhasta puusta. Ja mä toteutin tän sillä lailla, kun nämä ikkunathan on tämmösiä kulmikkaita, niin mä tein tänne alanurkkaan tämmösen mustan pellin vaan, jolloin mä pystyin tän toteuttaan suorana. Toi muoto olisi ollut tosi kenkkumainen muuten tehdä, niin tosta tuli ihan nätti. Samalla lailla mä tein nää takaikkunat, eli ne on tommosia kuperia, niin tuo vaan musta pelti. Sivuovellasi niin on toteutettu vähän samalla periaatteella, mutta tämähän on melkein suorakulmanen, niin täällä kulmissa ei ole mitään peltejä. Tää on vaan vedetty tälläin. Ja hyväksi keinoksi mä huomasin esim. Tämän kiinnityksen tehdä sillai, että mä painoin tonne eka sikamassalla puuta tohon auton peltiin kiinni, johon mä pystyin kiinnittämään sitten tän itse lista. Ja tää on tosi hyvin pysynyt tämäkin, vaikka ei sitä nyt kauheasti siihen on kiinnitetty. Ja sivuoveahan tässä jätettiin sitten tätä alkuperäistä Ransiitin hienoa sisustusvaneria. Se nyt on semmonen mikä se on, mutta itse asiassa se sopii siihen aika hienosti. Takana on sitten vaan
vedetty tää tämmöisellä, jotain vaneria tääkin on, mä ne äkkiä siihen laitoin, kun lähdettiin ekalle reissulle, että mä teen ne sitten paremmin kun tullaan, mutta en oo kyllä tehnyt, että ne nyt on vähän tollain nopeeta tehdyt, että ne juoksee joka puolelta, mutta ehkä sitten joskus. Kaikki listotukset täällä, niin nämä oli vähän kinkkisiä, kun tää transiitin muoto on semmonen, että tää on niinku kaareva joka suuntaan, niin sai vähän niinku kikkailla näitä, että ne sai näyttää edes jonkin näköiseltä. Sänky tosiaan pyrittiin saada niin pitkäksi kun pystyy, eli tääkin, kun tää auton muoto meni sillä lailla, että se oli mahdollista isontaa niin kuin toi päätila tonne, niin se vedettiin ja vaneri taipuu tosi hyvin tähänkin muotoon, että en mä tiedä, että näkyykö se sinne, mutta tää menee vähän niin kuin tällä kuin propelli ja kääntyy, niin tämmösiä pystyy tekemään. Aikaahan se ottaa, mutta tulee sitten ihan mukavan näköinen kattella. Lattiahan meillä on vinyliä, tommonen ihan normaali vinyyli. Ja sitten tosiaan talvella tämmönen parvekematto tässä tuo lämpö. On ollut ihan mukava, ei ole niin kylmä jaloille, kun tosiaan sitä eristettä ei tonne mahtunut tonne lattian alle, niin eristetään tällä matolla sitä sen verta. Tuosta seinästä vielä sen verta, että niin kuin tästäkin näkyy, että tämä paneeli loppuu tähän. Eli me ei vedetty tätä paneelia niin kuin koko seinälle, vaan me kiinnitettiin eka kaikki kaapistot, jonka jälkeen pistettiin vasta paneeli. No miksi näin? Niin sen takia, että tämäkin kaapisto menee tonne paneelin sisään varmaan 10 senttiä, jolloin me saatiin tähän tilaa lisää. Samoin nämä yläkaapit menee tonne varmaan 10 senttiä tonne paneelin sisään, jolloin saatiin lisää tilaa. Sitähän tämä tekeminen on, että pitää saada tilaa joka paikasta mitä mahdollista. Sänkyhän meillä on tehty siten, että tähän on vedetty tämmönen paksumpi vaneri, joka toimii väliseinänä, johon on sitten kiinnitetty palkki, jonka päälle on nostettu nämä ritilät, sängyn ritilät, ja tuo takapäässä palkki on ruuvattu näihin kiinni. Näytä. Täällä takana toi palkki on ruuvattu tosta vaan kiinni päätyistä tähän auton runkoon, ja se on kestänyt ihan hyvin. Ei heilu. Liimapalkilla tehty se. No sitten kaapistot. Nämä on itse asiassa Ikean semmonen kirjakaappi, jonka mä halkasin ja käänsin tollain poikittain ja vähän kavensin ja tein muutostöitä, niin niistä tuli tämmöiset avattavat yläkaapit. Taisi maksaa se kaappi Ikeassa 60 € ja siitä tuli nämä yläkaapit, että nämä oli aika halvat ja ihan nättiä. Nämä tosiaan kans sillä saunasatulla päällystetty. Nämä kaapistot kaikki, niin on ihan mäntyvaneria, mihin on sitten vaihdettu vielä toi päällimmäinen pinta. Niin tämmöiseksi, en muista, että tää taisi olla mänty vai mikä, niin sai siihen vähän nätimmän pinnan. Noi suunniteltiin aika tarkkaan noi kaapistot ja nämä istuimet. No semmonen pieni virhe tuli, kun Vilmalla ei tullut mikään virhe, vaan sitten kun semmonen äijä nää teki, niin se ei oikein lukenut kuvaa oikein. Näitten piti mennä lattiaan saakka, mutta se jätti tän liian matalaksi, jolloin me jouduttiin ikävä kyllä laittaa tonne jalat. Ja tänne oli tarkoitus saada vessa, mutta sitten kun se jäi liian matalaksi, niin sehän vessa ei mahdu tänne. Mutta eipä se hyvin noinkin toiminut. Sitten hei, semmonen, että kun näitä teette ja jos te käsittelette toisen puolen,
niin käsitelkää se toinenkin puoli, koska muuten kun kosteus tulee, niin se, jos toinen puoli on käsitelty ja toinen ei, niin se voi taipua, koska se kosteus menee eri lailla siihen puuhun. Eli käsitelkää molemmin puolin, jos rakennatte jotain tämmöisiä. Tämä selkänoja lähtee irti, kun tästä tehdään sänky. Eli sängyhän tästä saa sillai, että tää irrotetaan tää pöytä tästä ja se pistetään tähän väliin ja sitten otetaan pois toi selkänoja, penkki eteen, niin tässä mahtuu pitempikin ihminen nukkuu. Ja se on ollut kyllä todella kätse. Tämän pöydän mä tein itse vanhoista laudoista. Keittiö on ihan normaali, siinä ei ole mitään ihmeellistä. Siinä on veden kestävää tuommoista paneelia tuo takana. Ja kaapistoihin toimiva ratkaisu, että miten ne saa pysyä kiinni, on tämmönen hyvin yksinkertainen kuminauha. Tää ei tästä pääse aukeen. Vähän ne voi tulla näin, mutta auki se ei räpsähdä. Ja sitten sä saat vaan hyvin nopeata ne vedettyä toimintakuntoon, kun sä tuut johonkin paikalle. Ja sitten kun sä lähet, niin ei muuta kuin kuminauha takaisin tonne koukkuun. Samoin täällä meillä on tommonen kuminauha menee tämän koko kaapiston läpi. Se on huomattavasti mukavempi kuin semmoset lapslukot, jota sä joudut aina painaa, kun sä avaat ton kaapi. Niin tää vaan pois ja ei muuta kuin vehkeet auki. Täällä tiskialtaassa meillä on tiskivehkeitä. Tää on muuten hyvä laittaa tätä tätä bitumia tähän, niin eipä kolise. On hyvä idea, se kannattaa tehdä kotonakin. Täällä on sitten roskikset ja siellä on kahvipannu ja sälää ja siellä on yksi kattila ja vähän kulhoja ja siellä on kippoja ja kappoja ja lusikoita ja siellä on puukkoja pitää olla aina ja sitten sytkä hellaa varten. Kun tuossa ei ole piatsoa, joka mun mielestä on ihan hyvä. Se ei ainakaan sitten hajoa, kun ei oo sitä, saa sytkällä aina sytytettyä. 12 voltin jääkaappi ei ole kaasulla, se on pelkästään sähköllä. On ollut toimiva, ihan hyvin on mahtunut ruuat tämän kokoiseen. Olikohan tää 45 litraa, muistaakseni. Yläkaapeista, niin Vilma löysi ihan just sopivia tämmösiä bokseja, jotka on todella näppäriä. Saat vaatteet tonne ja nypättyä ne vaatteet sitten sieltä helposti. Tää kabiinin yläpuoli me jätettiin ihan alkuperäiseksi, koska me todettiin, että se on ihan ok näköinen ja tätä olisi ollut vähän, ei oikein keksinyt, että miten tuo olisi toteuttanut paremmin. Niin se toimii näin todella hyvin. Täällä on sitten aika paljon säilytystilaa. Yleensä läppärit ja kamerat täällä saa latailla. Ja sitten vaatteitakin saa sullottua tonne. Siellä on valo kans, niin ei tarvitse käsikopelossa pimeällä sitten etsiä jotain vehkeitä. Ja tietenkin kaikkia koukkuja kannattaa sijoitella, mutta ne kannattaa sijoitella melkein sitten, kun on ekoja reissuja tehnyt, niin tietää, että missä sitä vaatetta pitää. Meillä on tässä kabiinin yläpuolella aika paljon koukkuja. Se on ollut hyvä paikka ja sitten tää, esimerkiksi talvella saa pilkkihaalarit tohon, niin se samalla vähän eristää tota nurkkaa. Täällä on meidän hyvin yksinkertainen ohjauspaneeli. Tästä näkee akkujen jännitteet ja sitten saa valot päälle ja pois. Lämmittimen ja kaikki ulkovalot saa. Ja täältä kaapistojen alta nämä keittiön valoja ja sitten tää pöytäryhmän valo tulee täältä. On ollut ihan toimiva paikka. Ohjaamohan meillä on ihan alkuperäinen, paitsi että toi tuoli kääntyy. Se on toisesta romuransiitista kuljettajan tuoli. Eli siitäkin sai koko tämän akkukotelon kun otti ja
penkin, niin nyt sinne mahtuu hyvin kaikkea kamaa tonne tuolin alle ja tää kääntyy tosta ympäri, niin se on mukava istuskella siinä. No, radio vaihdettiin tommoseen vähän uudempaa, että siihen saa kaikki Android-autot ja kaikki, niin saa kartan ja peruutuskameran ja mitä nyt nykyaikaisessa radiossa on, kaikki nippelit ja nappelit. Tuohon mä lisäsin noin ulkovalojen katkaisijat, niin saa pistää nekin päälle. Tuossa ajaessa, kun tulee johonkin paikalle, niin saa valot päälle, niin näkee mihin on tullut. Hellana tosiaan toimii tämmönen veneen hella. Ollut ihan perus. Ei mitään ihmeellistä. Hyvä ollut. Tämmösiähän sitten tänne lisäilee sitä mukaan, kun niin kuin tietää mitä tarvitsee. Ei nyt kauheasti kannata laittaa, että kilisee ja kolisee ja heilu, mutta se mitä tarvitsee. Turvallisuudestani kaasuhälyttimet. Tälleen kyllä anna kauheita pisteitä. Täytyisi joku parempi löytää. Ei ole mun mielestä ollut luotettava vehje. Varsinkaan talvella, niin tätä kun alkaa koppia lämmittää ja näin, niin tää huutelee milloin missäkin sattuu. Ja palohälyttimet tietenkin pitää olla, ne kannattaa muistaa. Tuo nurkassa on yksi ja sitten sängyn alla on yksi, koska siellä on laturit ja noi, niin mä haluan, että jos siellä tapahtuu jotain sähköongelmaa, niin heti pienikin savu tulee sieltä, niin siellä alkaa tuossa sängyn alla huutaa, niin herää siihen sitten. Noita mä en vielä esitellykään näitä kauheasti, näitä kaapistoja tai näitä tuolin alusia. Eli tässä on ihan tämmönen aukeava kansi näin. Ja sitten täällä toisessa, joka on ollut tosi hyvä ruokaboksi, piti olla vessalle, mutta siitä tuli ruokaboksi, niin mahtuu tänne on helppo heittää kuivamuonat, mutta kaikki salaatit ja kaikki mitä leivät ynnä muut, se on toiminut sillä. Sitten täällä, tätäkään mä en esitellyt vielä, tätä kaappia. Täällä on tämmönen, tää korkea ulos vedettävä, on ollut tosi kätsä, kannattaa tehdä. Ja sitten täällä on kuivamuonia ja kaikkea säilytetty. Sieltä saa sitten rinkkaan painaa aina lisää, kun lähtee johonkin retkelle. Täällä on lisäksi tämmönen ylälaatikko. Täällä haluttiin, kun ajatuksena eka oli, että täällä olisi kameroita säilytetty, niin tästä tehtiin aika syvä, että mahtuu, mutta se on nyt ollut vaatekorina, koska tuo on kamerat nykyään. Nämä tasopinnat taisi maksaa noin 3 €. Vilma löysi Kirppikseltä jonkun vanhan pöydän, josta me sahattiin suoraan vanhalla pintamateriaalilla, jollain maalilla ja paiskattiin ne siihen. Ja ne on ihan hyvän näköiset ja todella edulliset. Että kyllä tommosia kannattaa metsästää, siinä säästää. Äite ompeli tänne kaikki verhot ja sitten mistä ollaan todella ylpeitä, niin vanha Finlaysonin 77 vuoden kangas, minkä äiti löysi kaapista, aivan kuin pakasta vedetty, ihan kuin kaupasta haettu. Se ompeli meille siihen pussilakanat ja tää on tosi hieno yksityiskohta. Mä tykkään tästä. Verhot tosiaan vaan raakasti ammuttiin tuolta kiinni nitojalla. Pohdittiin, että millä ne nyt laitetaan ja kiinnitetään tänne nätisti. Niin katselin, että tuossa on nitoja, painetaan tolla kiinni. Kyllä ne sitten sieltä saa nypättyä irti tuota ne niitikka haluaa vaihtaa tai pestä. Että ei niitä nyt kumminkaan joka päivä sieltä irrotella. Kabiinin väliin tehtiin tämmöiset viltit ihan roikkuu. Mä avaan. Eristää lämpöä todella hyvin. Nämä kaikki äiti ommellu mittatilaustyönä jostain vanhoista kankaista, mutta viimeisen päälle hyvistä. Semmonen se sisusta nyt suunnilleen oli. Jotain mä varmasti unohdin, mutta mä lisäilen sitten. Ja jos jotain tulee mieleen, että mitä haluaisit, että mä esittelen lisää, niin kirjoittakaa tuohon videon alle, niin mä voin tehdä tarkemmankin selonteon jostain yhdestä paikkaa,
jos vaan niin kuin tarvista on tehdä, niin kyllä mä niitä voin kuvailla.